No niin. Tervetuloa Nokkakiveen. Tänään me esitellään vähän näitä laitteita. Tässä on tää ketkula. Eiköhän mennä eteenpäin. Nyt me ollaan meidän vuoristoradalla. Tää on yksi parhaista laitteista. Joo. Sitten mennään puistoon. Nyt kun me käydään tänne, täältä löytyy Peppi. Peppi Karuselli siis. Joo, tosiaan, niin tässä on tää Peppi Karuselli. Tää on vähän pienemmille lapsille, 140 senttiä on ei sen viesa tulla. Nyt mennään seuraavaksi törmäilyautoihin. Täällä on juna. Nyt mennään maailman pyörää. Täältä näkyy upeat maisemat, koko puisto näkyy. Tuolla on roundipyöri, jossa me oltiin äsken. Vilkuttakaa! Seuraavaksi on vuorossa Miami. Nyt mennään kummitusjunaan. Okei. Scrambler. Nyt me mennään hullikulliin. Maksimikauheille! Nyt on vauhtivirveli aika. Mörkömetsä. Ja tossa on Saturni. Joo. Kanoottijoki. Se on aika hyvä. Tässä on mustekala. Tuossa on lentokonekaruselli. Sitten täällä on lasten maailmanpyörä. Täälläkin pääsee ajelemaan jo vaikka vähän pienempikin. Viimeisimpänä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä. Paras laite. Pilvenpyörä. Siinä oli meidän puisto. Tervetuloa Nokkakiveen.